kun siinä pianokoveissa, kun mä menin King Sammelottiin. Vaihtuuks Orbien pulsiminen? Orbien pulsiminen. Menee sen biitin mukaan tai se kovuuteen tai jotain sinne. Mä tiedän, mutta mä en tiennyt, että se niinku Mashupesti vaihtuu. Joo, totta kai. Mä koitan pelaa hetken Partiklelle Objecticle päällä. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Mitä? Mulle ne klikki läheltä. Yes! Thank you! Vittu mä pääsin se. GG.